Ja V-Loki-sarja jatkuu ja nyt eletään maanantaita hieman kisojen jälkeistä elämää. Ja eilen ei tosiaan kisojen jälkeen paljon jaksanut tehdä mitään muuta ja ei paljon mielenkiintoista tarttunutkaan mukaan. Eli nyt jatkuu V-Lokit ja lähdettiin sitten vähän taas kiertelemään Los Angelesia. Ja ensinnäkin meidät meinattiin äsken varmaan ryöstää kaksi jotain mustaa miestä. Tuli vähän kimppuun ja alkoi vaatia rahaa, mut ukkelit hoisineet, kyllä ne on tuolla jossain nyt nipussa. Mut joo, tultiin tänne Valkofeimille ja löydettiin itse temään. Elikkä iso arska Arnold Schwarzenegger. Katsotaan vähän, miten meikäläiset kourat sopii niihin. Joo. Täytyy varmaan vähän vielä kaurapuuroa syödä ja ihan näillä näpeillä. Mites noi jalat? Taitaa olla nekin isommat. Jep, kova äijä. Os! Päivä jatkuu. Nyt pitää mennä syömään välillä. Oli pakko lähteä pois sieltä Hollywoodista. Aivan hirveä paikka. Siellä menetään ryöstää koko ajan ja tyyli semmoista, mutta ei oo ihan sitä mitä odotti. Mut joo, nyt syömään. Kattokaa mikä on paikka. Nyt on niinku, paikan nimikin on sellainen, että tietää, että on hyvää tavaraa. Fat Burger ja ei muuta kuin sisään. Katsotaan siellä mitä löytyy. Fat Burgerin sisään. Ja niinku tuo seinä sanottu, että last great hamburger stand. Tämmöstä se olla pitää. Kieltämättä mä oon ehkä hiukan pettynyt tähän. Tää piti nyt olla tää superannos täällä, eli 3XL burgeri. Mä uskon, että suomipoika selviytyy tästä ihan hyvin, mut katsotaan mitä käy. Niin, sitten viimeisiä viedään, eli nyt tää näitten mainostava superburgeri, niin alkaa olemaan lopussa. Ja kieltämättä on hyvää burgeria, ihan aidonmakusta pihviä ja mutta ei jos se nyt maha niin vielä täyttynyt, että tää on varmaan hakee joku jäykkä, niin mä sitä just Ikea alkoi puskea, vaikka täällä on ilmastointi, mut on vaan se kuuluisa outo olo. En mä usko sen vielä ihan. Noniin, ja viimeinen biitti. Otetaan siitä vielä. Ja noin. Ei nyt on burgeri vatsassa ja vatsalihakset samaa tahtia kadonnut. Ei ole ihan samassa kunnossa enää kuin pari päivää sitten. Käydään vaikka sillemmalla vaalla vielä, niin nähdään, että mihin on painopuntarista muuttunut. Mutta nyt saavuttiin tänne Venice Beachille ja vähän on tämmönen, en sano sateinen, mutta sumunen ilma. Ei ihan aurinko täysin ja paista, mutta lämmin täällä on kummiskin. Ja sit tuo takana on sit se mihinkä on aina mieli halunnut, eli Muscle Beach, California. Ja käydään katsoa siellä, että löytyykö siellä näille hauiksille vastinetta. Niin, saavuttiin tänne Muscle Beachille ja kyllä vähän niinku surulliseksi vetää, kun katsoo tätä. Ei tää nyt oo ihan sitä mitä odotti. Etes kattoo tätä, niin siellä on muutama ja surullinen tapaus podailemassa. Ihan ruosteiset laitteet. Tässä on siis koko sen Muscle Beachin punttialue. Ja nekin on joku $10 sisäänpääsy noihin ruosteisiin romuihin. Ja tää on aivan linnun paskassa ja muussa paskassa tää ite lava tässä. Ja tuolla on kodittomia tuo nurkilla. Ja kyllä varmaan arskakin on vähän surullinen, jos se tänne tulee. Ei ole kyllä enää ihan entispäivien loistossa täällä. En tiedä. Taisin viedä tumppuvertailu tälläkin maassa. Jep.